feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign. Erityisen mukavaa alkanutta viikonloppua. Nyt on itse asiassa lauantai ja mä tulin nyt illasta hieman hetkeksi aikaa tänne vielä vähän maalaamaan. Tuolta pitää tuo yläosa vetästä valkoiseksi ja täältä pitää sitten vetästä nuo tummaksi tuolla grafiitin harmaalla, kuten viime videolla oli mainintaa. Mä en vielä tänään tee todennäköisesti alkuviikosta heti aamusta, ehkä maanantaina, mutta nyt tulin ainakin tuon tekemään, mitä se kello on tällä hetkellä 8:30 illalla. Ein tekemään tuon, menen sitten kotiin ja ehti siinä Inkakaakin viettämään aikaa ja huomenna mennäänkin sitten käymään kaupoilla ja käydään sitten kaverin luona kylässä. Siinä menee sunnuntaipäivä sitten. Illasta käyn ehkä vielä yhtä hyllykköä hakemassa tuolta Mantalta, mitkä tulis sitten tonne yhteen varastotilaan. Saadaan sitten säilytyshyllyt varaosille ja sen semmosille. Ei siinä oikeastaan muuta kuin tela käteen ja maalaamaan. Pari autoa tuossa sulattelinkin sisällä ja laitoin ne nyt tähän. Sitten ton Mitsun viereen. Otan tästä nyt tän telineen tohon, koska tuosta rappusista ei yläty koko tohon seinäosuuteen. Niin saadaan sitten tätä vielä hyödynnettyä. Se on vissiin hyvä. Hyvä siinä aika lailla. Hirveä meteli. Tää vedetään nyt ihan tänne rappusiin kiinni. Vai se tosta sitten jotenkin ylättiin tonne. Telako kädessä. Tuolta. Ehkä tässä tason päällä saa kiivettyä kans jotenkuten. Kyllä se siitä. Kyllä me pärjätään. Tulipahan sitten tuo osuus sutastua. Eli tuolta on nyt vetästy kahteen otteeseen valkoisella. Eka kerran jälkeen sitten mä vetäsin tänne maalarin teipit sitten suojaksi valmiiksi. Maanantai todennäköisesti aamulla sitten maalata vielä tuo osuus tohon kohtaan asti. Niin se tulee sitten tuolla grafiitiharmalla. Sitten on maalaushommat täältä hallipuolelta tältä erää sitten ohi. Hetken aikaa saanut telaa kyllä liikutella. Tältä päivältä pulkassa ja toi teline pitäisi sitten kans purkaa tässä joku päivä, kasata se mahdollisesti tuolla nykyisillä tiloilla ja saisi sitten pihalta sen ison panderollin alas napattua ja sitten jossain kohti sitten taas tänne kasata toi ja laittaa se tonne sivulle, eli tonne puolelle seinää, mikä on sinne tielle päin. Mut joo, on erityisen tyytyväinen miltä täällä näyttää. Se olisi sitten vähän niinku kotiin päin. Mitä se kello tällä hetkellä on vähän päälle? 9:30. Että ei tossa nyt niin kauan aikaa mennyt. On tässä viikko vielä aikaa ennen kuin ajatus niin kuin aloitella sitten tässä toimistossa työhommat. Ei malta odottaa, että pääsee jo työskentelemään näissä tiloissa. Subarulla totta kai liikenteessä. Erinomainen peli näille keleillä. Ei ole tarvinnut kahta kertaa miettiä, että pääseekö jostain liikkumaan. Ja tämä yksilö löytyy myös nettiautosta, eli on myytävänä. 2 litra turbokoneella 260 heppainen automaatti on melko ripeä peli. Nyt vaihtui taas päivä ja kävin Vantaalla päin, kävin vähän ostoksilla ja vilkaistaan vähän läpi, että mitä tuli ostettua. Noita varaosia aina kun kertyy ja on suodattimia, on akkuja, mitä niinku Japanista tulee niitä autoja, niin haluun hyllypaikat, että sais nättiin järjestykseen sitten tavarat. Elikkä, että ne ei oo vaan siellä sun täällä, missä on jotain nurkkausta. Kävin sitten hommaamassa tämmösen hyllykön. Tää on ihan kunnon hyllyt, käytettynä totta kai pari metriä korkeat, 3 metriä yhteensä leveys, mahtuu tonne varastotilaa sitten seinustalle just koko sen mitaltaan, mitä siellä on tilaa. Sitten uusia vartan akkuja. Huomenna käydään Onni ja Aleksin kanssa hakemassa Turusta 2 autoa. Sieltä tuli Toyota Progress ja Toyota Voxy. Käydään nappaamassa ne tänne Mäntsälään ja katsotaan sitten vähän yhdessä läpi, että minkälaiset yksilöt on kyseessä. Mä olin unohtanut kokonaan, että ne tulee nyt tässä marraskuussa. Mä luulin, että ne tulee tuossa ensi kuussa, mutta nämä 2 autoa tosiaan tuli nytte ja käydään ne hakemassa sitten pikaseen myös pois. Parit vessaharjat vessoihin. Sitten otettiin tommonen moppi. Pystyy sitten mopata noita muovilattioita tuolta myyntitilasta. Sitten tein tämmösen Ikea-reissunkin tässä. Otin tämmöset verhokiskot.
Niitä on 5 kappaletta. Tulee sitten tänne. Sitten katsotaan, mitäs muuta meillä oli. Tämmönen Ikean lakhylly tohon seinälle. Pari asiaa, mitä tulee sitten tähän hylly päälle, niin tää tulee tänne myyntitilaa sitten. Sitten otin 10 kappaletta tämmösiä mustia huopia. Arvatkaa, mitä mä teen näillä. Oon miettinyt, että mistä mä hommaan tonne taakse semmoista peitettä, että ei näkyisi läpi. Mikä oli halpa vaihtoehto? Tää oli joku alle 4 € kappale, 160 senttiä leveä, vähän päälle metri korkea. Toi on metri korkea ja yhteensä 15 metriä käytännössä menee tuohon. Otin 10 kappaletta näitä ja nämä vedän sitten tonne runkoon nauloilla kiinni. Niitä on 10 kappaletta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kulmapala verhokiskolle, muutama kappale näitä tämmösiä kiinnikkeitä. Sitten tämmönen A4-kehys. Tähän mä laitan GTI-lehden, missä oli Chaser kansikuvassa. Se on yksi esine, mikä tulee sitten tuohon hyllyllä. Semmoset. Otan nämä hyllytarvikkeet tästä sitten seuraavaksi pois. Siitähän lähti ne pois ja luukku kiinni. Ja tosta nyt näette, että miltä toi näyttää tällä hetkellä. Ja katsotaan, kun noi huovat on laitettu siihen paikalleen. Siitähän nyt näkee, kun ei näy enää roinaa tuolta takaata, ei mitään tavaraa läpi. Että on tumma tausta ja on kyllä aika iso muutos mun mielestä. Että näyttää kyllä paljon paremmalta ja kivemmalta. Tonne tulee sitten vielä se panderolli, mikä mulla tällä hetkellä siinä parvessa kiinni. Eli siinä on se BMYn logo, japanilaiset tuontiautot, välitysmyynti. Se tulee siihen, sen näköinen tuosta nyt tuli. Sinne vaan sitä huopaa aika raasti. Naputtelin sitten nauloilla kiinni, kun tuossa puurunko. Tää yläkerta on vähän niinku semmonen, että tässä ei ole mitään niinku asiointia, ainakaan tällä hetkellä. En tiedä sitten, että tuleeko joskus olemaan jotain. Täällä nyt on huopaa naputeltu nauloilla tänne, niin aika halpa. 40 € yhteensä meni näihin huopiin, että sai tämän muutoksen tähän. Välillä vaan pitää käyttää luovuutta. Kattelin, että perus musta kangas, jos lähtisi niinku metritavarana ottaa, niin se on halvimmillaan, mitä mä näin. Oliko 6 euroa, 6,5 euroa about metri. Tämä olisi tarvinnut 15 metriä. Että siinä olisi mennyt sitten reilusti enemmän. 10 huopaa, 40 €. Ei olekaan huono. Se olisi sitten käytännössä tältä päivältä pikkuhiljaa hommat siinä. Ensi viikon jälkeen onkin sitten ajatus ja aloittaa täällä. Ja kun tämä video tulee ulos, niin silloin mä seuraavan kerran istun sitten täällä toimistolla. Uusi päivä ja nyt olisi seinät saanut maalia. Käytännössä nyt viimeiset seinät täällä hallipuolella. Tuolta mä en aion nyt maalata, koska toi jää kokonaan sinne kumminkin piiloon. Tai ehkä sitten voi mielipide muuttua ja vedetään sekin siitä tummaksi. Ja mennään sitten tänne puolelle. Tänne kasasin sitten tuon hyllykö ja kaikki roinaa siellä ja työpöytä sitten tuossa. Sain nyt taas tässä aamulla aika hyvin aikaiseksi. Nyt mä menen tonne toiselle talolle. Asiakas tulee tuomaan yhtä autoa, minkä mä ostin sitten suoraan tuohon myyntiriviin. Ja sitä pitää sitten tuossa jossain kohti alkaa valmistelemaan myyntiin. Todennäköisesti huomenna. Nyt on autot haettu satamapuolelta. Ei tullut otettua mitään videoa sieltä päästä. Oli vähän pimeätä, mutta katsotaan nyt nää vähän läpi. Eli tässä on Toyota Progress vasemmalla ja oikealla sitten Toyota Voxy. Ja näitä Progresseja on täällä Suomessa ainoastaan yksi kappale plus sitten tämä, mikä nyt saapui tänne Suomeen. Vilkaistaan vähän läpi, että minkälaiset yksilöt on kyseessä. Elikkä tää on 2JZFSC suoraruiskukoneella. Eli kutoskone, takavetonen, automaattiaskilla tää on. Siinä on 19-tuumaiset vörkit alla, säädettävä alustasarja, tehtaan aerosarja. Eli erottuu sitten aika melkoisesti, jos verrataan ilman aerosarjaa olevaa yksilöä. Katsotaan aika ulkoisesti läpi ja vilkaistaan sitten tuolta sisältä. Oikee tyylikäs ja mun mielestä näitä voisi olla vähän enemmänkin Suomessa. Omaa silmää on kyllähän näyttävä peli. Sen näköinen ulkoisesti, vilkaistaan sitten tuolta sisältä. Mä laitan puhelimesta noin äänet pois. Sitä tahtiin nyt tossa huutaa. Elikkä, katsotaan täältä. Nahka sisustalla. Täällä Japanin päässä vähän tätä äänetoistoa sitten päivitetty. Täällä on tämmöstä jonkinnäköistä lisäovipahvia tehty. Aika huomaamaton, muutenhan se on tolla tasolla. Tuommoinen siihen on tehty lisäksi ja täällä on sitten jonkinnäköiset kajarit. Ei käydä sen tarkemmin silleen yksityiskohtaisesti tätä läpi.
Mutta katsotaan yleisilmältä. Näistähän tulee sitten esittelyvideo tuonne YouTube-puolelle. Siellä on flippinäyttöä päivitetty tilalle. Katsotaan täältä takaa kans vielä. Sen näköinen. Ja näähän on nyt suoraan satamasta tähän ajettu. Nämä on likaset tällä hetkellä. Mutta sen näköinen on progressi. Se on valmistumassa sitten myyntiin. Ja sitten on tämmöinen todella tyylikäs Toyota Voxy. Tää on 2-litrasella bensakoneella, CVT-vaihteistolla. On kans sitten aerosarjaa ja todella tyylikäs kokonaisuus. On kromivannetta alle, 18-tuumaset. Erottuu mukavasti tuolta liikenteestä. Sen näköinen niinku ulkoisesti. Vilkastaa sitten täältä sisältä vähän läpi. Avaimet on kulku ja avaimet on käynnistys. Sähköisillä liukuovilla. Tosta napista saadaan ne sähköisesti toimimaan. Tämähän on periaatteessa Japanin päädyssä 8-paikkainen. Suomessa tämä rekisteröidään sitten 6-paikkaiseksi. Koska 2004 vuoden jälkeen siis autoissa pitää olla sitten 3-vyöt, niin tässä on sitten keskipaikalla lannevyöt. Katsotaan tää takaa. Tähän samalla tavalla noi penkit nousee tuosta kuin Velfairis, eli mikä meilläkin on taloudessa, niin penkit nousee tuonne ylös. Jos ei näitä niinku tarvii, saadaan tosi paljon tilaa tänne. Tässä on vielä tosi syvä tää tämmönen kaukalo täällä takana. Sinne mahtuu ruokakasseja tosi hyvin. Nää saa nopeasti täältä sitten alas. Eli tuosta auki. Se menee tuonne ja tosta heti sitten penkki käytössä. Toinen sama homma. Sen näköinen sisätiloiltaan. Sama homma, tästä tulee sitten tarkempi esittelyvideo. Mutta siinä on kaksi vähän ei niin tunnetumpaa mallia täällä Suomen päädyssä. Näyttäviä kokonaisuuksia molemmat. Näihin tehdään sitten öljynvaihto, suodattimen vaihto, ilmasuodatin ja raitasilmasuodatin vaihdetaan, rekisteröinti, katsastus ja sen jälkeen sitten linjoilla. Voi heittää kommenttikenttää, että kumpi oli enemmän omaa mieleen. Otetaan nämä nyt tuonne ylähallille ja aletaan työstämään. Siellä on pari muutakin autoa, mitkä pitää edistää myyntiä asti ja voidaan katsoa ne siellä hallilla sitten, että minkälaiset yksilöt sieltä oikein tulossa. Tultiin nyt tänne ylähallille ja otettiin sisälle tää Honda Prelude, joka tuli nyt tähän myyntiriviin. Tää on automaatti, 98 000 ajettu ja tätä valmistellaan sitten myyntiin. Otan tästä sitten tarkastuksen seuraavaksi työn alle ja katon, että minkälainen kulkine on sitten kokonaisuudessaan. Tässä säädettävä alustasarja alla ja kesäksi on sitten tyylikkäämpää vannetta ja on hyvässä kunnossa. Ja äsken saatiin sitten kuvattu tämmönen Subaru Foresteri. Tää on 2-litrasella turbokoneella, 4-veto totta kai, ja tää sitten laitetaan seuraavaksi netipuolelle. Vetokoukulla, puhelimella ohjattavissa. Lisälämmitin sinne on kytketty, lisäpitkät nahkasisusta. On niin kuin hyvä kokonaisuus sitten kyllä seuraavalle. Työstettävää tässä on koko ajan. Asiakas tulee Toyota Crown Estatea tänään mahdollisesti sitten ostamaan. Ja sieltä tulisi vaihdossa sitten yksi Audi. Ja hänen kaverilta tulisi sitten yksi Cresta tuohon myyntitiliin. Katsotaan, jos menee kaikki putkeen ja jos auto jää tähän myyntiin, niin vilkaistaan sitten vähän läpi, että minkälainen se Cresta on kokonaisuudessaan. On kyllä upea yksilö. Tämä tuli välitysmyyntiin lauantaina. Lauantai laitoin kuva siitä ja heti oli yhteydenotto ja mahdollisesti olisi sitten eteenpäin menossa. Mulle tuli vaihos tämmönen Peugeot 607 2,2-litrainen diisseli, 288 tonnia ajettu. Jos joku on kiinnostunut tästä, niin 500 € saa tulla hakemaan. Kahdet vanteet renkaat. Täällä on hyvät talvirenkaat päällä. Kesäsetti löytyy kyydistä, on vaalea nahkasisusta. Ulkoisesti täällä on takakyljessä on tuommoista lommoa. Vetokoukku löytyy. Semmonen kokonaisuus. En ole käynyt millään tasolla läpi. En tiedä mitä laitettavaa on. Täällä on ikkuna ainakin kiilattu. Huoltovihko löytyy, siellä on huoltoja, jakopääkin oli joskus tehty 2013, 220 tonnia. Mut joo, defa-lämppäri löytyy,
semmonen peli huhtikuuhun asti, tässä on vielä leimaa. Jos jotakuta kiinnostaa, 5 hunttia saa tulla hakemaan. Menis tosta vaan pienemmällä vaivalla, kun laittaisi jonnekin huutokaupan puolelle. Jos kiinnostaa, niin käyntikuntoinen peli tullut tosta jonkun matkan päästä ainakin tänne ja ihan ajamalla. Tosiaan Cresta tuli välitysmyyntiin, Toyota Crown Estate, joka tuli välitysmyyntiin aikaisemmin, meni kaupaksi ja tää tuli sitten samalla reissulla tänne päin. Tästä nappasin kuvat ja videoesittelyn, tein tarkastuksen, nyt siinä on talvivanteet renkaineen alla. Kesäksi on sitten Birkin Eurolainit, mut siinä on ihan näpsäkkä kokonaisuus sitten uutta omistajaa vailla. Tänne tuoakin sitten reipasta tahtia autoja tällä hetkellä, että meillä on enää tää ja huominen päivä sitten vanhalla pisteellä, mutta autoja on tänne tuotu ja tuo vielä sitten loputkin tän pari päivän aikana sunnuntaina sitten viimeistään. Mutta se alkaisi olla video taas pikkuhiljaa pulkassa. Iso kiitos, kun katsoit video tänne loppuun asti. Heitä kommenttia, jos jäi jotain mieleen päälle ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja hei, muista tilata kanava kanssa. Me nähdään taas seuraava video parissa ja se on täältä erää. Moi!